Terve. Tässä se on 141, josta oli se turbo irti ja se on huolettu, niin ajattelin kuvata varsin nämä öljyn palluputket, mikä tulee turbo alle. Eli tässä on vanha putki, tässä on uusi putki. Uudessa putkessa on reikä, putken reikä tuolla sisällä 15 milliä. Vanhassa joku 9 milliä tuo sisäreikä. Tämä on siinä ero, että hoksanneet varmaan, että liian pikku putki, niin nykyään siihen tehdään tämmöistä isoreikästä putkia. Niin Valtralta saa ostettu, jos muillakin sama ongelma, niin sen on helppo mitata päältä, kun turpa-alta lähtee se öljyn palluputki, niin tämä ei ole päältä tämä vanha putki kuin 12 milliä. Ja tämä on 18 milliä. Niin tuo kyllä kannattaa vaihtaa, jos on näitä ohjaa pilliä ja se palluputki, niin pääsee avarampaan reikään se pallu eli paremmin pois pallaamaan. Ja samoin tuohon putken päähän siinä on tämmöinen kumi liitosholokki, niin se pitää kans uusia tuohon uuden putken päähän niin se tuo kumiliitosholokilla yhdistettää tänne moottorin kuppiin tuohon kuppeeseen tähän natsaan. Kiinni se palluputki. Tuohon tulee turbo tuohon Toyota ja sitten lähtee palluputki tuohon. Niin tämäkin on vaihdettu tämä natsa tänne moottorin kuppeeseen. Entisessä on tämmönen. On kyllä rautaa paksusti vaan. Reikä joku 9 milliä tuolla keskellä. Tässä se on 15 milliä reikä. Tuonne sinä saat jopa keskisormen työnnettyä jonkun matkaa sisälle, mutta tuonne et työnnä edes pikkurilliä. Aika raju ero. Eiköhän se nyt kummene se homma, kun turbo on huolettu ja isompi palluputki ja kunnon öljyjä pitää sisällä ja muistaa sitten käytön jälkeen se jähytyskäynni, kun on varsinkin kovemmassa käytössä, niin pari minuuttia tyhjä käynnillä käytön jälkeen niin kuin sammuttaa, niin kerkiä lämpötila tässä on tuo turpossa, niin säästää turpua. Niin mä menisin nyt tähän vaihtaa termostaatin tähän moottoriin, kun moottorin lämpötilat vähän turha alhaalla näkynyt olevan. Niin käytän koppuraa auki ja mulla on uusi termostaatti tuossa jemmassa, niin vaihtas sen siihen paikalle. Niin semmoista, niin varsin otin tuossa kuva, jos joku haluaa saa tästä jotakin hyötyä tai vinkkiä tästä hommasta. Niin. Ja haluaa katsoa, että minkälaiset putket siinä omassa turpossa on. Oma rattorin turpossa. Mutta eipä siinäpä tämä video. Se on kiitos ja moro.